Mutta eiköhän ne ole ihan retti. Keskustellaan sitten tässä. Ja se ruoka. Sitä sulla oli jotakin. Joo, siis ruokakuulemma kuuluu pakettiin, mutta mitä se on, niin se vaan ei suostunut kertomaan. Elikkä siis täytyy varautua siihen, että ruoka ei välttämättä ole niin ravitsevaa kuin mitä minä olen tottunut. Elikkä otetaan omia ruokia. Ja oliko sulla keitintä? Mulla on traunia. Se on hyvä. Saadaan edes jotain tehtyä. ¿Tienes 2 guías? Hola. Se katkesi. Okei, mitä ehdin ymmärtää on se, että meillä onkin 2 opasta. Tämä on aina niin mielenkiintoista näiden kanssa. Loppukohan siltä puheaika? Eiköhän tässä varmaan mennä jonnekin tänne. Joo. Mutta tässä on sitten tää toinen kartta, jos haluaa vähän verrata. Tossa niin näkyy, että tää viheri on hyvin kosteata sademetsää ja tämä vaaleanviheri on tuommoista kosteata metsää. Eli tämä on ilmeisesti sitä pilvisademetsää. Tosin tää on vähän hämärä kartta, koska se yltää tänne Santa Cruzia asti sitä vaaleanviherissä. Mikä on nyt mitäkin. Niin missä kohdalla siellä nyt on se Se Volcanus on nyt likimain tossa. Joo. Ja me saatetaan päästä käymään tuolla oikein kunnon rämien puolella. Jep. Sí. Vale. Y estos 500 bolivianos es no por persona, es solo 500. Muy bien. Vale. Muy bien. Hasta luego. Chao. Rahahuolet hoidettu. Okei, kerro meille. Okei. No aloitanko alusta? No niin. Alun perin oli siis tarkoitus Amborotorsin kautta saada reissu, mutta koska me oltiin vaan liian myöhässä, niillä oli jo puukattu käytännössä täyteen niiden aika. Niin sitten tää Amborotorsin henkilö kuitenkin sanoi, että se haluaa auttaa ja se otti yhteyttä tähän Chanetoussiin, joka asustaa Samaipatossa. Ja heiltä sitten otettiin yhteyttä, että he voivat järkätä meille reissun. Joten mä oon nyt sitten pari päivää soitellut ja viestitellyt heille. Ja käytännössä tämä paketti on seuraavaa. Elikkä me päästään Amboron eteläosaan, tämmöiseen kuin Los Volcanes alueelle, 6 päiväksi, 5 yöksi. Sisältääkin 2 opasta. Sisältää ruoan ja pystytään ottamaan huomioon allergiat ja dieetit tai tämmöiset. Oh yeah! Sisältää teltat.
hieman rankka aloitus kyllä tämä hirvittävä nousu ja hirvittävä laskuperä. Täälläköhän tuo sujuu tänne alaspäin ainakin. Odotukset oli kovat ja viidakkoon piti päästä. Oli pettymys, ettei päästy sinne tropiikin puolelle, mutta nyt kun on täällä paikan päällä, niin kyllä täällä on aivan riittävästi tropiikkia meikäläiselle. Silleen etukäteen vähän mietitytti toi 5 tuntia vaeltamista, että onko se meille tarpeeksi. Mutta tää maasto on tosiaan niin paljon ylös alas menoa, että mä luulen, että se riittää ainakin mulle ainakin ensimmäiseksi päiviksi. Ja voi riittää koko ajaksi. Täällä voisi olla hyvä. For the termitas or the soup? Viiden tähden hotellissa keskellä viidakkoa Amburo-alueella. Täällä on Jakulaari käynyt paistamassa makkaraa. Me puhuu vaan preparoinnista ja sillä on helkatin iso veitti kädessä. Että tuosta miekkalisäkkeen kohdalta kun pistää läpi, niin onko se preparointi? Mikä on hyvä tulee? Mira, you can see this. The machete. Mira. This. This. Puhutaanko tämmöstä? Puu on niinkö tavallaan helkatin kovaa, mutta silti tämä niinkö uppaa paljon helpommin entä suomalaiseen koivuun, niin tähän kinukkeen. Kevyt veitti kun. Tuliko melkein jalkaan? Ei näin. Täältä piti tilanteita ja meillä pääsi vasta. A ver. No, espera. Vamos a hacer que caiga. Vamos a ver. Me ollaan nyt lähdössä seikkailemaan Tiheään viidakkoon.
keskellä yötä. Kello oikeastaan on varmaan jotain 8, mutta täällä on täysin sysipimeää. No toivottavasti näkyy kaikenlaista. Ei jännitä. Joo, vähän jänskättää, kun ei otsalampaa. I wanna all. It is ready. Oh. Mitäs Mika on löytänyt? Kahvinpapuja. Huomenna keitetään aamukahvia. Punaiseksi päässeet pavut. Nämä on kypsiä poimittavaksi. Tästä se meidän kahvi tulee. Tänne pikkupapu. Ei se ainakaan opastaa syönyt. Missä täällä on sisällä tämä papu? Vähän haluttais. Kun se on tuolla sisällä. Siinä on se hedelmä. Varmaan tuo. Mhm. Mikä värinen? Green. No, tär. No, tällä seudulla ei ole niin paljon hedelmiä. Mä ainakin käsitin näin. Saaliiksi jäisi sammakko ja kiiltomatoja. Tuossa on vähän isompi hämmin. Tarantula. Ja sitten tarantula. Siellä tarantula. Vittu tää ruma. Hienohan. No on se hieno. Mieloskolmio. Tossa. Onko Henrillä arachnofobia? Luulisin, että joo. Jos kyllä se kun tuotat kämpälle kävelee, niin siitä se häipyy. En ota. Bye bye Spike. Ei tämä ole ihan se vidakko mitä ajattelin. Sillä tämä ei ole niin kostia eikä niin paljon noita pörkkejä ja muita viteliä. Siis tää on ehkä paljon mukavempi paikka mitä mä niin kuvittelin että voisi olla. Nyt en mä oon varannut muuta kuin askeli ettei astu tonne Joropakkoon huonoon paikkaan. Max poikki tässä vaiheessa. Lähdetäänkö etsimään tuolta muurahaiskarhu? Ilmeisesti murisee tuolla. Lähdetään katsomaan. Viidakosta kuuluu outoa murinaa. Lähdetään katsomaan mitä sieltä löytyy. Tää tuli pimeä. Niin. Tuo kaikki katsilleet voi varmaan kuulua. Syvältä teltalta lumista. Tämä taisi erehtyä lajissa. Tämä ei olekaan muurahaiskarhu. Tämä on erittäin endeminen laji. Harvoin tavataan viidakossa. Se on Morphilius humanus. Eli muriseva ihminen. Legendat kertovat, että nämä ovat häirinneet ja piinanneet ihmisten yöunia jo ampuisista ajoista saakka. Emme mene varmaan lähemmäs, että me herätettynä. Juuri herätettynä hyvinkin vaarallista asukkia.
Toisen sikutaskun sisemmässä. Tässä on nyt kaurahiutaleita, rusinoita, karamellilevitettä, Oreo-keksiä. Ja olisiko vielä maitojauhetta. Kyllä siitä puuro tulee. Eiköhän... Keksi. Tämä on uutta minulle, että puuroon laitetaan Oreo-keksi. Ehkä tämä toimii, toivottavasti. Pitäisi energioiden riittää iltapäivään tällä. No, aika Suomi-kesäretkeilyltä vaikuttaa. Ensimmäinen yö oli vähän kostea, mutta nyt oli kyllä aivan luksusta nukkua. Antti Kuorsas taas. Mulla oli vaan toisessa korvassa tulppaa, mutta oli se plussaa viime yhden verrattuna. No, olo on kyllä vähän heikko, kun yöllä meni ihan vetistä ulos, että ripulipaskaa tulla. Väänsin ja olin eksyä sademetsään enkä löytänyt leiriin takaisin. Mutta tässä sitä ollaan ja no, olo on kyllä vetämätön jo. Mutta toistaiseksi ei säre pahasti mistään. Saa nähdä, mihin päin nämä käyt. Ei onneksi tullut semmoinen, tullut semmoinen vilunvärinä, mikä on monasti tullut ripulissa. Ei ole vielä tullut semmoista. Mutta katsotaan, mitä päivä tulee. Soittoa vaan tänne päin. Jos tarvii niinkö ensiapuhenkilökuntaa. Mikä se oli tässä juttu? Jakauduttiin 2 ryhmään, toinen menee vähän nopeampaa. Katsotaan vaan, niin tuo hittaampi ryhmä saa mennä kuitenkin kiinni jossain vaiheessa. Sukassa on vähän vettä. Pöylyskyy täällä oikein. Mut ei paha, ei vielä hiekkaa. Pisit päät poistumaan. Jos nämä banaanit laittaisi tuohon sekaan. Eli Antti, tomaattia ei suosittele syömään, se on paha vattalle, sanoo tämä opasti. Mutta banaania. Banana. Det är more bananas. Yes. Bananas for 3 bananas per day. Good. More potash. A lot of energy. Ja. Banana ja villa. Pilikö se tosiaan vielä sinne sekkaan? Jääkö tänne yksin nyt sitten? Kipeänä syömään sun? Mä käyn Sallaa vähän syömässä. Ormikos! Ormikos! Ormikos. Pientä mantraa. Vähän jännitti, mutta ihan hyviä tuo meni. Loppujen lopuksi. Ai, hyvin meni. Au. Vähän epäilty, kyllä mulla on housut kastettu totta kai, mutta... Kastuko housut? Kastuu ne tuossa alhaalta. En mä saanut niin ylös niitä läskit reitä. Ei mahtunut ylös. Au! Niin se myöti jalat, niin sitä upposi sinne totta kai se pehmeä. Hiekka, niin se vähän jännitti, kun Aldokin alkoi mennä alaspäin, niin pääsitkö mä pois? Aamulla alkoi hyvinkin voimattomissa tunnelissa ja ei oikein tiennyt paraneeko vai huononeeko lounasta kun ei. Mutta lounalla nämä kaverit pakotti syömään puuroa. Se yllättäen auttokin voi, vaikka en olisi uskonut. Ja tähän asti on kyllä pysynyt puurokin sisällä. Pientä pakotusta on ollut, mutta ei semmoista
ei semmoista kuin aikaisemmin. Nyt ollaan tässä leiripaikalla ja vielä valoisa aikaa, mikä on erittäinkin positiivista. Saadaan teltat pystyyn valon aikana. Ja ehkäpä teemme vielä jonkun retkiä häntä.